Nyt meillä on aika tehokas liekki. Siinä näkyy tuolla juuressa, se on ihan kirkas kohta. Ja sitten on tuonne vähän pidempi huntu ja sitten tulee tuo liekin loppu. Siinä on vähän niin kuin 3 osaa tuossa liekissä. You can see about 3 parts in the blade. Yeah. Tätä ei sit saa pudottaa minnekään. Ja sitten ollaan... Tästä voi ottaa kiinni, tää ei oo kuuma täältä. Jos poltetaan tarkkaan jotain reunaa, niin voidaan polttaa tästä. Näin. Aina läheltä poltetaan. Jostain parin sentin päästä varmaan lähtee polttaa. Tässä on hyvä toi koko maski, mittausmaski, sen takia, koska tässä lentää se karttuu ihoon kiinni toi kulmakivi. Kulmat mennään niin, että kulmasta sisäänpäin näin poltetaan, kun poltetaan kulma. Ei voida polttaa näin, koska se irrottaa ton kulma. Suorat kiinat poltetaan näin. Ja sit voidaan mennä ihan säännöllistä liikettä, eli mennään näin tässä erittäin. Tätä ei pysty kauan tekee ilman värimistä osia lakkaa näkemättä. Tulee sokeet pistetty tavallaan siihen, mistä yrittää katsoa. Punainen pala on hyvin harmaa palainen loistava.